Se tulee meidän yli. Ei, se on sumun seassa. Meni tosta tonne. Voi. Ei näkynyt edes niitä valoja. Voi. Ne suihkukoneetkin, jos ne lentää, niin ne menee niin korkealla, että niistä ei näe mitään. Katsotaan tuleeko se uudestaan, koska ne kyllä pystyisi lentämään tuon kentän päälle. Voi pahuus. Ei näkynyt mitään. Että helikopterin esittäytymislento ja näkyvyys ei tänään ollut hyvä. Pyytää sen tulee tohon ja keskelle alas vähän. Sillään siitä. Hyvä yleisö, joukot aloittavat kohta katselmuksen ryhmittymisen ja saapuvat kentälle Sumunlaakson kadun suunnasta maratonkortista. Täällä katsomoissa on vielä hyvin tilaa, niin tulkaa rohkeasti tänne istumaan. Kyllä nyt näkee. Sieltä tulee. Tulee ihan tohon se näet monta kaikki. Päivän musiikista vastaa Rakuna-soittokunta. Rakuna-soittokunta on 34-henkinen Ratsuväen musiikkiperinteitä vaaliva ammattisoittokunta, jonka toimipiste sijaitsee Lappeenrannassa Maasotakoulun yhteydessä. Omien konserttien lisäksi soittokunta esiintyy pääasiassa Itä- ja Kaakkois-Suomen alueella erilaisissa puolustusvoimien sekä veteraani- ja reserviläisjärjestöjen tilaisuuksissa. Paraatissa soittokuntaa johtavat päällikkökapellimestari musiikkimajuri Tero Laikala ja marssikapellimestari ylivääpeli Riku Pentti. Ja tunnelmaa meillä luo myös Kouvolan mieslaulajien kuoro, jota johtaa Mikko Hauho. Kumppa. Ensimmäisenä stadionille saapuu jääkärilippu Jägarfanan Checker Flag. Jääkärilipun lippuvartioineen on asettanut panssariprikaati. Lippua käytetään puolustusvoimien valtakunnallisissa paraateissa sekä lippujuhlapäivänä. Jääkärilippu on itsenäisen Suomen ensimmäinen joukko-osastolippu, joka vihittiin käyttöön vuonna 1918 Libaussa, jolloin Saksasta palaamassa olleet jääkärit vannoivat lipun äärellä Suomen historian ensimmäisen sotilasvalan. Seuraavaksi veteraanien lippulinna. Veteraanerna Svanborgin Massed Standards of Veterans. Veteraanien lippulinnassa on mukana Tammenlehvän perinneliitto, Tammenlehvän Pohjois-Kymen perinneyhdistys ry, Kaatuneiden omaisten liitto ja Lottaperinneliitto. Perinneliput on koottu Sotainvalidien veljesliiton Kymenpiirin, Kymenlaakson sotaveteraanipiirin ja rintamaveteraanien Kymenpiirien lipuista ja edellä mainittujen yhdistysten lipuista. Lisäksi mukana on Sotilaspoikien perinneliiton lippu ja Etelä-Kymenlaakson Sotilaspoikien perinneliitto. Lippuja kantavat Karjalan prikaatin varusmiehet.
lippulinnaa johtaa reservin kapteeni Kim Jokela. Joukko-osastoista stadionille saapuu ensimmäisenä Utin Jägerrykmentin osasto. Uttis Jägerregemente, Utti Jägerregiment. Osastoa johtaa rykmentin komentaja eversti Kimmo Nurminen. Joukkue on muodostettu tukikomppanian varusmiehistä. Utin Jägerrykmenttiin on keskitetty puolustusvoimien erikoisjoukko ja helikopteritoiminta sekä näitä tukevat toiminnot. Rykmentin palkattu henkilökunta muodostaa joukon suorituskyvyn ytimen, jota motivoituneet varusmiehet ja reserviläiset täydentävät. Utin Jägerrykmentti harjoittelee ja valmistautuu toimimaan koko valtakunnan alueella ja toimii tiiviisti muiden maa-, meri- ja ilmavoimien joukkojen kanssa. Sitten vuorossa Rajavartiolaitos, Raja- ja merivartiokoulu, Gränsbevakningsväsendet, Gräns- och sjöbevakningsskolan, Finnish Border Guard, Border and Coast Guard Academy. Rajavartiolaitoksen lippukomppanian on asettanut Raja- ja merivartiokoulun erikoisrajajääkärikomppania Imatran Immolasta. Paraatijoukkoja johtaa koulun johtaja eversti Juha Kivelä. Rajavartiolaitoksen tehtäviin kuuluvat rajojen valvonta, rajatarkastukset, rikostorjunta, meripelastus ja muu merialueen turvallisuus, kansainvälinen yhteistyö ja sotilaallinen maanpuolustus. Raja- ja merivartiokoulu on Imatralla ja Turussa toimiva oppilaitos, joka antaa koulutusta rajavartio-oppilaille, kadeteille, henkilökunnalle sekä yhteistoimintaviranomaisille. Koulu vastaa myös Rajavartiolaitoksen varusmiehille annettavasta erikoisrajajääkärikoulutuksesta. Reserviläisiä paraatissa edustaa maakuntakomppania, Landskapskompaniet, Local Defense Company. Taisteluvarustuksessa kentälle saapuu Pohjois-Kymenlaakson maakuntakomppanian reserviläisten marssiosasto. Johtajana on reservikapteeni Tuomo Jaalo. Maakuntakomppaniat kuuluvat osaksi paikallispuolustusta ja ne taistelevat osana paikallispataljonia. Yksiköt harjoittelevat säännöllisesti ja ovat koulutettuja vastaamaan erilaisiin uhkiin. Maakuntajoukkojen erityinen vahvuus on hyvä paikallistuntemus. Seuraavana maasotakoulu, Mark Street School, Army Academy. Maasotakoulun osastossa on reserviupseerikoulun reserviupseerikurssi 267, kärkikomppanian upseerioppilaita ja upseerikokelaita. Osastoa johtaa maasotakoulun johtaja eversti Janne Mäkitalo. Maasotakoulu on maavoimien puolustusvarokoulu ja Suomen suurin johtajakoulu. Sen päätehtävä on valtavan henkilökunnan ja asevelvollisten koulutus sekä maavoimien tutkimus ja kehittämistä. Lappeenrannan lisäksi maasotakoululla on toimipisteet Haminassa, Kankaanpäässä, Hattulassa ja Riihimäellä. Reserviupseerikoulussa Haminassa koulutetaan pääosa maasotakoulun varusmiehistä ja toteutetaan maavoimien reserviupseerikurssit 2 kertaa vuodessa. Tähän mennessä vuodesta 1920 lähtien siellä on koulutettu noin 187 000 reserviupseeria, joista naisia noin 1600. Mustapohjaista lippua seuraa Panssariprikaati, Panssarbrigaden, Armored Brigade. Prikaatin osastossa marssii Parolan huoltopataljoonan toisen panssarihuoltokomppanian varusmiehiä. Osastoa johtaa Panssariprikaatin komentaja eversti Juhana Skyttä. Panssariprikaati on mekanisoitujen ja mootoroitujen taisteluosastojen, ilmatorjunnan ja elektronisen sodankäynnin erikoisosasto. Parolan Nummella ja Riihimäellä toimiva joukko-osasto kouluttaa maavoimien iskukykyisimpiä taisteluosastoja. Vuosittain prikaatissa palvelee noin 2600 varusmiestä kaikissa maavoimien aselajeissa ja koulutushaaroissa. Panssariprikaati johtaa vuosittain maavoimien mekanisoidut harjoitukset Pohjankankaan harjoitusalueella Niinisalossa, joihin on viime vuosina osallistunut laajasti myös liittolaisten joukkoja.
Brigade. Björneborgs Brigade, Pori Brigade. Porin prikaatin lippukomppania on muodostettu Satakunnan jääkäripataljoonaan ensimmäisestä jääkärikomppaniasta. Komppaniassa koulutetaan Suomen kansainvälinen valmiusjoukko, jolle annetaan vaativa ja monipuolinen jalkaväkikoulutus sekä erikoiskoulutus kriisinhallintatehtäviin ja varusmiesaikana. Joukko toimii myös Porin prikaatin valmiusyksikkönä. Osastoa johtaa prikaatin komentaja, prikaatikenraali Jami Virta. Niin tuolla. Porin prikaati kouluttaa vuosittain yli 4000 varusmiestä ja lähes 1000 kansainvälisiin kriisinhallintatehtäviin lähtevää sotilasta. Koulutuksen ohella prikaati vastaa myös kriisinhallintaoperaatioihin lähetettävien reserviläisten rekrytoimista. Seuraavaksi Kaartin jääkärirykmentti, Kaades Jägarregemente, Kaart Jägarregiment. Kaartin jääkärirykmentin lippukomppaniassa marssii rykmentin ensimmäisen jääkärikomppanian henkilökuntaa ja varusmiehiä, jotka ovat juuri palanneet Lively Sentry 25 harjoituksesta. Harjoitus oli maavoimien alueellinen pääsotaharjoitus ja samalla joulukuussa kotiutuvien varusmiesten loppusotaharjoitus. Osastoa johtaa Kaartin jääkärirykmentin apulaiskomentaja Eversti Jussiainen. Kaartin jääkärirykmentin ydintehtävänä on sotilaallisen valmiuden ylläpitäminen ja kehittäminen pääkaupunkiseudulla ja Uudellamaalla. Rykmentti kouluttaa taisteluun rakennetulla alueella erikoistuvia joukkoja ja varusmiehet saavat valtakunnan parhaimman koulutuksen vaativiin taistelutehtäviin kaupunkiolosuhteissa. Koulutuksessa on käytössä nykyaikaisen rakennetun alueen taisteluun sopivat aseet ja kalusteet. Seuraavaksi Maanpuolustuskorkeakoulun lippukomppania, Försvarshögskolan Svan-komppania, National Defense University. Maanpuolustuskorkeakoulun osaston muodostaa kadettikomppania 112 kadettikurssilta ja 95 merikadettikurssilta. Osastoa johtaa kadettikoulun johtaja Eversti Jukkanuori. Kadettien varustuksena on kadetin paraatipuku M22, merikadeteilla asunaan merivoimien paraatipuku M30. Maanpuolustuskorkeakoulu sijaitsee Helsingin Santahaminassa. Kadettikoulu on Maanpuolustuskorkeakoulun rehtorin alaisuudessa oleva tutkinto-osasto, joka vastaa sotatieteiden kandidaatin tutkinnosta. Ilmavoimien lippukomppania, Flygvapnet Span-komppani, Luftkrigsskolan, Finnish Air Force Kalokati by Air Force Academy. Lippukomppanian on asettanut Tikkakoskella sijaitseva ilmasotakoulu, joka kouluttaa ilmapuolustuksen osaajia. Tänään marssimassa on ilmasotakoulun koulutuspataljoonan varusmiehiä ja henkilökuntaa. Ilmavoimien osastoa komentaa ilmasotakoulun johtaja Eversti Ville Hakarinen. Ilmasotakoulu on korkeakoulutustasoinen sotilasopetuslaitos, joka kouluttaa varusmiehistä, reserviläisistä ja puolustusvoimien henkilökunnasta osaajia rauhan, kriisin ja sodan ajan tehtäviin. Kaikki Suomen tulevat hävittäjälentäjät aloittavat lentämisen ilmasotakoulussa Grok ja Hawk-koneilla.
Seuraavaksi kentälle saapuva Merivoimien lippukomppania on Rannikkoprikaatista. Marine and Swan Company, Kustbrigaden, Finnish Navy Color Party, Coastal Brigade. Rannikkoprikaati kouluttaa sodanajan johtajia Merivoimien rannikkojoukkojen tarpeisiin. Lippukomppania johtaa Rannikkoprikaatin komentaja kommodori Juha Tillander ja osaston muodostavat aliupseerijohtamat. Rannikkoprikaatin vastuualue kattaa koko Suomenlahden itärajalta Hankoniemen länsipuolella. Prikaati vastaa meritilannekuvan muodostamisesta vastuualueella, sodanajan rannikkojoukkojen tuottamisesta sekä puolustusvoimien sukeltajatoiminnasta. Prikaatin päätukikohta sijaitsee Kirkkonummen Upinniemessä. Rannikkoprikaatin toimintaa kuvaa hyvin sanat valmius, valvonta ja vaativa koulutus. Ja sitten Maavoimien lippukomppania, joka muodostaa tämän paradin järjestelyistä vastaava Karjala-prikaati täältä Vekaranjärveltä. Karenska Brigaden, Karelia Brigade. Karjala-prikaatin lippukomppaniassa on mukana Kymen jääkäripataljoonan toisen panssarijääkärikomppanian varusmiehiä ja henkilökuntaa. Komppania on palannut juuri Lively Sentry 25-harjoituksesta. Osastoa johtaa prikaatin komentaja, prikaatikenraali Jyri Raitasen. Karjalan prikaati vastaa Kaakkois-Suomen alueen sotilaallisesta valmiudesta ja puolustuksesta. Prikaatiin kuuluu 6 joukkoyksikön lisäksi aluetoimistot Mikkelissä ja täällä Kouvolassa. Karjalan prikaatissa on edustettuna kaikki Maavoimien 6 aselajia ja se kouluttaa vuosittain noin 4000 varusmiestä ja 2500 reserviläistä. Karjalan prikaatin kalusto käsittää eri aselajien modernin kaluston lisäksi mekanisoitujen joukkojen kalustoa, rynnäkköpanssarivaunu CV9030 K9 panssarihaubitsiin, joita näemme tänään täällä Kouvolassa. Täällä Kaakon kulmalla Karjalan prikaatilla on merkittävät alueelliset tehtävät myös viranomaisyhteistyössä, asevelvollisuusasioissa sekä maanpuolustustyössä. Vuorossa maanpuolustusjärjestöjen lippuliitto. Försvarsorganisationerna Spanborg, Color Parties and Master Standards of National Defense Organizations. Maanpuolustusjärjestöjen lippulinna on koottu Kymenlaakson alueella toimivista maanpuolustusjärjestöistä. Osastoa johtaa Kymenlaakson reserviupseeripiirin puheenjohtaja, reservin kapteeni Ilkka Kuusela. Lippulinnan kärjessä ovat Suomen reserviupseeriliiton, reserviläisliiton, maanpuolustuskiintojen liiton sekä reserviläisurheiluliiton liput. Tämän jälkeen Kymenlaakson reserviupseeripiiri ja siihen kuuluvia reserviupseerikerhoja. Sitten Kymenlaakson reserviläispiiri ja sen yhdistysten liput. Lippulinnassa on edustettuna kattavasti myös alueen eri joukkoyksiköiden sekä aselajien kiintoja. Seuraavaksi kentälle saapuu Sotilaskotiliitto, Soldathemsförbundet, Soldiers Home Association. Sotilaskotiliiton osastossa on marssijoita pääsääntöisesti ensimmäisen sotilaskotipiirin alueella, painottuen Kaakkois-Suomen alueen sotilaskotiyhdistyksiin. Osastoa johtaa Valkealan sotilaskotiyhdistyksestä sotilaskotisisar Sanni Kastari. Täällä Kouvolan alueella on 3 toimivaa sotilaskotiyhdistystä. Kouvolan UTin sotilaskotiyhdistys UTissa, Valkealan sotilaskotiyhdistys Vekaranjärvellä ja Korian sotilaskotiyhdistys Korialla. Vuorossa maanpuolustuskoulutus MPK, Försvarsutbildningsföreningen, National Defense Training Association of Finland. Paraatiosastossa marssii Kaakkois-Suomen piirin henkilökuntaa ja vapaaehtoisia kouluttajia. Osastoa johtaa MPK-toiminnanjohtaja Antti Lehtisalo. MPK tarjoaa reserviläisille kaikkien aselajien koulutusta. Lisäksi MPK kouluttaa arjen häiriötilanteissa ja poikkeusoloissa tarvittavia turvallisuustaitoja kaikille halukkaille.
MPK järjestää vuosittain yli 140 000 koulutuspäivää. Ja sitten Suomen ulkomaanoperaatioiden veteraaniliitto, Finlands Veteranförbund för insatser i utlandet, Finnish Veterans Federation for International Operations. Liiton paraatiosaston OK Kymenlaakson rauhanturvaajat ry. Osastoa johtaa Kymenlaakson rauhanturvaajien puheenjohtaja Aki Laasonen. Suomen ulkomaanoperaatioiden veteraaniliitto on sotilaallisissa rauhanturva, kriisinhallinta ja muissa ulkomaanoperaatioissa sekä siviilikriisinhallinta tai pelastusoperaatioissa palvelleiden henkilöiden etu- ja veteraanijärjestö, joka pitää huolta henkilöstön sekä heidän läheistensä hyvinvoinnista ja vertaistuesta. Liitto uusi nimensä marraskuussa 8.11.2025. Seuraavaksi kentälle saapuu Naisten valmiusliitto ry. Kvinnornas beredskapsförbund, Women's National Defense Union. Naisten valmiusliitto kokoaa yhteen 10 järjestöä, jotka tekevät tärkeää vapaaehtoista maanpuolustus- ja kokonaisturvallisuustyötä. Näissä järjestöissä toimii yhteensä yli 100 000 naista eri puolilla Suomea. Naisten valmiusliiton marssiosastoja johtaa liiton toiminnanjohtaja Pia Lindell. Ja vuorossa Maanpuolustusnaisten liitto, Försvarsförbundet för kvinnor i Finland, Women's National Emergency Preparedness Association. Maanpuolustusnaisten liitto on naisten vapaaehtoinen maanpuolustusjärjestö, joka on itsenäinen ja puolueisiin sitoutumaton. Maanpuolustusnaiset toimivat kokonaismaanpuolustuksen hyväksi ylläpitämällä vahvaa maanpuolustustahtoa ja kokonaisturvallisuuden osaamista. Osaltaan liitto turvaa naisten toimintavalmiuksia kriisi- ja poikkeusolojen varalta. Osastoa johtaa liiton puheenjohtaja Satu Virtanen. Siellä on yksi drone tuolla, missä on männyt, niin leijuu siellä yllä. Siellä saa varmaan kuva siinä paikka. Huojennus! Joukko-osastojen komentajat ja osastojen johtajat, tarkistakaa ojennukset. Joo. Ojennus betyder gör raka led. Handen ut från den sidan. Vardera axeln och då framför dig. Då får du alltid se den och likadant.
Eller liksom systematiskt stil detta keetäminen mellansko keetäminen. Katsotiin! Näin! Levo! Otamme vastaan Suomen kielikkeisen valtiolipun. Sentu! Eteen! Vie! Huomio! Katso oikeaan! Näin! Katsotiin! Näin! Ulalle! Vie! Levo! Ilmoitan Suomen sotilasedustajalle Euroopan unionissa ja Natossa. Sentu! Eteen! Vie! Huomio! Katso oikeaan! Näin! Herra kenraali, paraatioukot järjestyneet itsenäisyyspäivän valtakunnalliseen paraatiin. Puhutaan Harvin Trump.
ไม่หนูอยู่ข้างในอยู่ตรงนี้ตรงที่ทหารเยอะๆได้โอ้ตรงนี้คนเยอะจ้า Hyvää päivää, parhaat joukot. นี่มาดูมาเอาเด็กหนูอยู่ตรงทหารกระบวนผลิตอ๋อโอเคหนูอยู่ตรงจ้าPetti on siellä. Hän ei tule sisään, hän odottaa siellä ohi Mars. Ali tuolla. Tank, joo. Okei. Hän ei tule. Joo. Kunnioitetut sotiemme veteraanit ja lotat, arvoisat kutsuvieraat, hyvä yleisö, paraatijoukot. Ärade veteraner och lotter från våra krig, ärade inbjudna gäster, bästa publik, paraatijoukot, paraattrupper. Seisomme siniristilippumme alla kiitollisina niille, jotka ovat taistelleet sen puolesta, että voimme elää rauhassa ja päättää itse omasta kohtalostamme. Juhlistamme vapaata ja itsenäistä Suomea, maata ja kansaa, joka on rakentanut tulevaisuutta sisulla, rohkeudella ja yhteisellä vastuulla. Maailma ei anna itsenäisyytemme olla meille itsestäänselvyys. Se turvataan joka päivä sanoilla ja teoilla. Itsenäisyyspäivä on turvallisuuden tekijöiden erityinen juhlapäivä. Tänään ajattelemme Suomessa ja maailmalla puolustuksen eri tehtävissä palvelevia varusmiehiä, reserviläisiä, henkilökuntaa ja kaikkia vapaaehtoisen maanpuolustuksen tehtävissä toimivia. On oikea hetki kiittää maanpuolustuksen mahdollistajia, kasvattajia, tukijoita ja kuuntelijoita, äitejä, isiä, isovanhempia, puolisoita ja muita läheisiä. Puolustamme Suomea yhdessä. Suomen itsenäisyys on enemmän kuin valtiollinen asema. Se on mahdollisuus elää vailla pelkoa, omien arvojemme mukaan, ylläpitää yhteiskuntaa, joka perustuu vapauteen, rehellisyyteen ja oikeudenmukaisuuteen. Itsenäisyys on myös mielemme tila. Se on luottamusta siihen, että pystymme yhdessä selviytymään, luomaan ja uudistumaan. Suomen suuri vahvuus on yleinen asevelvollisuus. Se on muiden ihailema järjestelmä, joka yhdistää ja tekee maanpuolustuksesta koko kansan asian. Asepalvelus opettaa vastuuta ja paineensietoa, yhteistyötä ja joukkuepeliä, luottamusta ja valmiutta toimia toisten hyväksi, taitoja, joita tarvitaan niin kriisissä kuin rauhassakin. Den allmänna värnplikten är också ett tecken på tillit. Den visar att Finland litar på sina medborgare, att var och en är beredd att göra sin insats för ett gemensamma bästa. Vår försvarslösning bygger inte främst på teknologi eller allianser, utan på människor, utbildade, motiverade och fosterländska finländare. Varusmiehet, vuotenne maanpuolustajina ovat vasta alussa. Edessä on kertausharjoituksia ja vapaaehtoista osallistumista. Katsotaan tää kenraali puhuu loppu. Ja pohtikaa keinoja taitojenne ja kuntonne ylläpitoon ja kehittämiseen reservissä. Maanpuolustusjärjestöt odottavat teitä. Hyvät kuulijat, tuon kotimaahan terveiset Brysselistä, Euroopan unionista ja Natosta, joissa toimin Suomen sotilasedustaja. NATO vahvistaa yhteistä puolustustaan useilla työlinjoilla. Myös Euroopan unionissa turvallisuus ja puolustus ovat polttopisteessä. Niissä kehitys on voimakkaampaa kuin koskaan. Suomen asettuminen NATOon
on onnistunut hyvin. Eilen saatiin maaliin pitkään valmisteltu Suomen ryhmittyminen Ruotsin ja Tanskan kanssa osaksi Norfolkin yhteisoperaatiojohtoporrasta ja sen pohjoista vastuualuetta. NATO puolustaa nyt Pohjolaa yhtenä kokonaisuutena ja suunnitelmat vastaavat uudella tarkkuudella ja teholla alueen turvallisuusuhkiin. Liittoutumisen myötä Suomi on osa historian vahvinta puolustusliittoa. Turvallisuuteemme on saatu paras mahdollinen lisä ja Suomen ja Ruotsin jäsenyyden myötä myös liittokunta on vahvistunut. Suomella on Natossa erinomainen maine. Olemme täysivaltainen, toimintakykyinen ja arvostettu jäsen, jonka puolustusosaamista halutaan kuunnella. Pohjois-Atlantin sopimus antaa meille lisää turvaa ja vahvat liittolaiset. Mutta sama sopimus edellyttää meiltä oman toimivan ja vahvan puolustusjärjestelmän ylläpitoa ja kehittämistä. Suomen turvallisuus vaatii edelleen omaa tahtoamme ja kykyämme puolustaa isänmaan jokaista neliömetriä. Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa on tuonut silmiemme eteen turvallisuusympäristömme kasvaneet riskit. Suomen ja Euroopan puolustusta on vahvistettava. Tarvitsemme puolustuksen, joka on aina uhkaa vahvempi ja ehkäisee sodan ennalta. NATO-maiden yhteinen sitoumus osoittaa puolustukseen lisää rahaa pyrkii tähän ja koskee kaikkia jäsenmaita. Liittolaistemme panostukset lisäävät myös meidän turvallisuuttamme ja etulinjan maana Suomi on vahvistumisesta eniten hyötyvien joukossa. Ukrainan kohtalo valitettavasti osoittaa, ettei Suomen sotilaallinen uhkakuva ole oleellisesti muuttunut vuosikymmenten saatossa. Puolustusvoimat on varautunut uhkakuvaan pitkäjänteisellä joukkojen ja puolustusmateriaalin määrän ja laadun kehittämisellä. Jatkuvuuden rinnalle tarvitaan nopeutta ja innovatiivisuutta. Tarvitaan kekseliäisyyttä sekä kykyä ottaa nopeasti käyttöön uutta teknologiaa ja ratkaisuja. Osaavaa kotimaista puolustusteollisuutta tarvitaan turvaamaan omavaraisuutemme sekä mahdollistamaan teknologinen etumatka. Edessä ei ole joko tai valinta, vaan sekä että tilanne. Tulevaisuuden puolustuksessa tarvitaan edelleen nykyisiä sodankäynnin suorituskykyjä ja pitkäkestoisen konfliktin vaatimaa riittävää määrää. Nykyisen ja uuden suhteeseen haetaan uusi tasapaino. Tätä varten keräämme tietoa, tutkimme, testaamme ja analysoimme. Puolustusvoimat ei varaudu menneisiin sotiin eikä käynnissä oleviin sotiin. Puolustusvoimat varautuu tulevaisuuden sotiin. Hyvät suomalaiset, meillä on paljon mistä olla onnellisia. Rauha, vapaus, luottamus ja yhteinen tahto rakentaa hyvää tulevaisuutta. Ne ovat kansallisomaisuuttamme, jota haluamme vaalia ja puolustaa. Aiemmat sukupolvet ovat rakentaneet vakaan perustan. Nyt on meidän vetovuoro. Kohottakaamme kolminkertainen eläköön huuto itsenäiselle Suomelle. Eläköön! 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 Tämän jälkeen lähdetään.
On räyheä peli tässä. Mitä meillä on Porin brigadiassa, niin meillä on 300, se on se uusi pari vuotta ollut ehkä. Joo. Mitä näkyy? No, se ei jää. Neula. Kaikki 300 suurin osa niistä, niin minkälainen on menee noin jumissa. No ihan räyheä. Räyhiä vekoot. Siinä on meidän päätaistelupanssarivaunu. Missä se yksi nyt taas on? Ajan yli ja sitten Siitä mä tiedän sun iskä ja... Mä tiedän, jos otat vähän vastaan. Räjähteitä. Miinoja. Tuossa on pelamiina, haluatko kokeilla kun painaa? Et varmaan jaksa tosta. Haluatko kokeilla? Katsotaan. Kokeillaan. Viitekö kokeilla? Kokeillaan yhdessä.
Otapa siinä. Kokeile. Siinä kokeile. No jaksat. Kevyesti se menee. Pikkunen generaattori. Ei, näillä ajellaan telamiinojen yli. Hän on mielellään 2 viikkoa päivärahat siltä. Katsotaankin sisässä. Käräjärvellä ei täällä ole. Ei täällä ole. Semmonen maamies. Ei Joo. Mä kävin sen kuljetuspuolen siellä vekaralla. Ja tossa on vielä tuo iso generaattori, pitää kuvata se. Se on toinen. Tuosta tulee 28 kilowattia. 3,5 hepaa. Siinä on virtalähde. Siinä on sellainen dieseligeneraattori, että lähtee tehoja. No niin, Pasi. XM. Pyörin vaan, minäkin pyörin. XM. Se pääsee tosta jonkun ojan yli tälleen, kun se helpottaa. Joo. Niin nimenomaan. Ilman jousitettu. Valtrahan se. Nyt se on jossain muualla kuin sun taskussa. Mennäänkö tonne Joon? Oliko kiva? No niin, otatpa rauha. Hei, kattokaa! Tää on mua pidempi tää! Niin, katso nyt rakkoon. No niin, täällähän onkin sit jo
nosturivaunua, vähän teknisempiä vehkeitä. Pioneerien vaunut on nää. Mikäs tää oli tää rekka? Raskas kuorma-auto. Jos Panssarien vaunu. Vähän myöhemmin. Ei se haittaa, mulla oli ihan käydä soppaan. Siellä on vähän. Ei. Oislovitsa. Joo, tai lasketaan asioita alas ja sitten jos tulee semmoinen puolipihalle, eli tää koko käsittely, tää on niinku uuden Raskas raketin heitin. Tutkaa. Joo. Siinä on tykistö granaatinheittäjä. Sitä ei ole vielä niinku, ainakaan asen paikoiltaan. Saan katsoa mikä tää on. Siinä on pikkuinen granaatinheitin tämä. Pysyt jalat suorana. Pysyykö? Pysyykö? No pidetään yhden. Siinä on niinku puolen automaattilulla taas periaatteessa. Että latautetaan niinku aamushyllystä ja laittaa vaan. Joo. Mikäs tämä on? Tämä on vaunu.
Mutta ohjus on tämä, mutta tää on vaan Lovitsarekko tee. Se on muuten melkoinen keula. Ei. Mutta ohjus. Mikä nousee ylös tuonne tappia. Niin se on. Tää on parempi pieni. Antaako tällainen? Tää on nyt tällainen. Maalitutka. Hugo! Tutka. Kello. En ihan tämmöstä. Minä pääsin varmaan tuon toinen. Siinä on joku Maaliosoitus tutka. Voidaan käydä itse töissä syömässä ilman. Oh. Siinä on ohjus Lovitsata. Niitä sitten katselin takana tai yksi C2. Stingeri siinä jo. Maastoskootteri, Täällä on. Täällä on igla. Eikö tää Stinger? Täällä on kanta. Täytyy. Täällä on porukka. Siellä on paljon. Ja alas. Just täällä. Joo, on hirveä sakka. Eikö Paljon meillä oli aika? Se on oikeesti aika nopein. Ai, sit ne alkaa ajelemaan.
Joo. Puu sen takia, että se on... Joo, sellaisia ja... Joo. Nyt on rajuupeli. Mikäs tää on? Kanuun. Nyt on niin paljon aikaa tällä. Tullin läpivalaisulaite tien päällä. Niin, no sisäpuolta ei ole. On siinä on sisäpuolta. Ajaa junalle. Sit on. Nyt ei ole. Sellainen kierros panssareita. Seuraavaksi on ohiajo. Hyvä yleisö, paraatijoukkoja komentaa Maavoimien operaatiopäällikkö, prikaatikenraali Sami Antti Takama. Hänen jälkeensä kielekkeinen valtiolippu, jonka lippuvartion on asettanut paraatijärjestelyistä vastaava Karjalan prikaati. Vähän näkyy, mutta ei paljon. Ja sitten jääkärilippu. Jääkärilippu on itsenäisen Suomen ensimmäinen joukko-osastolippu, joka vihittiin käyttöön vuonna 1918 Lipaussa. Jääkärilipun lippuvartioineen on asettanut panssariprikaati. Lippua käytetään puolustusvoimien valtakunnallisissa paraateissa sekä lippujuhlapäivänä. Veteraanien lippulinna. Veteraanien lippulinnassa on mukana Tammenlehmän perinneliitto, Tammenlehmän Pohjois-Kymen perinneyhdistys ry, Kaatuneiden omaisten liitto ja Lottaperinneliitto. Perinneliput on koottu Sotainvalidien veljesliiton Kymenpiirin, Kymenlaakson, sotaveteraanipiirin ja rintamaveteraanien Kymenpiirin lipuista ja edellä mainittujen yhdistysten lipuista. Lippuja kantavat Karjalan prikaatin varusmiehet. Lippulinnaa johtaa kapteeni Kim Jokela. Maavoimien lippukomppanian on asettanut paraatijärjestelyistä vastaava Karjalan prikaati Vekaran Järvellä. Lippukomppaniassa marssii Kymen jääkäripataljoonan toisen panssarijääkärikomppanian varusmiehiä ja henkilökuntaa. Osastoa johtaa prikaatin komentaja prikaatikenraali Jyri Raitonen. Komppanian väki on muuten palannut tällä viikolla Live Centrin 25 harjoituksesta. Karjalan prikaati vastaa Kaakkois-Suomen alueen sotilaallisesta valmiudesta ja puolustuksesta. Karjalan prikaati kouluttaa 6 aselajissa vuosittain noin 4000 varusmiestä ja 2500 reserviläistä. Prikaatin kalusto, jota näemme runsaasti hetken päästä, käsittää eri aselajien modernin kaluston lisäksi mekanisoitujen joukkojen kalustoa. Merivoimien lippukomppania Rannikkoprikaatista kouluttaa sodanajan
johtajia merivoimien rannikkojoukkojen tarpeisiin. Lippukomppaniaa johtaa rannikkoprikaatin komentaja kommodori Juhan Tilma. Osaston muodostavat aliupseerioppilaat. Prikaatin päätukikohta sijaitsee Kirkkonuomen Upinniemessä. Ilmavoimien lippukomppania, jonka on asettanut Tikkakoskella sijaitseva ilmasotakoulu ja joka kouluttaa ilmapuolustuksen osaajia. Tänään marssimassa on ilmasotakoulun koulutuspataljoonan varusmiehiä ja henkilökuntaa. Ilmavoimien osastoa komentaa ilmasotakoulun johtaja eversti Ville Hakala. Ilmasotakoulu on korkeakoulutustasoinen sotilasopetuslaitos, joka kouluttaa varusmiehistä, reserviläisistä ja puolustusvoimien henkilökunnasta osaajia rauhan, kriisin ja sodan jännitteluun. Kadetteja, eli Maanpuolustuskorkeakoulun lippukomppania. Maanpuolustuskorkeakoulun osasto muodostaa kadettikomppania 112. kadettikurssista ja 95. merikadettikurssilta. Osastoa johtaa kadettikoulun johtaja eversti Jukka Nurmi. Maanpuolustuskorkeakoulu aloitti toimintansa vuoden 1993 alusta, jolloin kadettikoulu, taistelukoulu ja sotakorkeakoulu yhdistettiin sotatieteelliseksi yliopistoksi vastaamaan koko upseerin uran kattavasta opetuksesta. Maanpuolustuskorkeakoulu vastaa sotatieteellisen tutkintoihin johtavasta opetuksesta puolustusvoimien ja rajavartiolaitoksen upseereille sekä järjestää jatko- ja täydennyskoulutusta sotilas- ja siviilihenkilöstölle. Ja seuraavana Kaartin jääkäryhmänti. Kaartin jääkäryhmäntin lippukomppaniassa marssii juuri Lively Centrin 25 harjoituksesta palanneita ryhmentin ensimmäisen jääkärikomppanian henkilökuntaa ja varusmiehiä. Harjoitus oli Maavoimien alueellinen pääsotaharjoitus ja samalla joulukuussa kotiutuvien varusmiesten loppusotaharjoitus. Osastoa komentaa Kaartin jääkäryhmentin apulaiskomentaja eversti Jussi Annala. Kaartin jääkäryhmentin ydintehtävänä on sotilaallisen valmiuden ylläpitäminen ja kehittäminen pääkaupunkiseudulla ja Uudellamaalla. Ryhmentti kouluttaa taisteluun rakennetulla alueella erikoistuvia joukkoja ja varusmiehet saavat valtakunnan parhaimman koulutuksen vaativiin taistelutehtäviin kaupunkiolosuhteissa. Ja vuorossa Porin prikaati. Porin prikaatin lippukomppania on muodostettu Satakunnan jääkäripataljonan ensimmäistä jääkärikomppaniasta. Komppaniassa koulutetaan Suomen kansainvälinen valmiusjoukko, jolle annetaan vaativa ja monipuolinen jalkaväkikoulutus sekä erikoiskoulutus kriisinhallintatehtäviin ja varusmiesaikana. Joukko toimii myös Porin prikaatin valmiusyksikkö. Porin prikaatin osastoa johtaa prikaatin komentaja prikaatikenraali Rami Virta. Porin prikaati kouluttaa vuosittain yli 4000 varusmiestä ja lähes 1000 kansainvälisiin kriisinhallintatehtäviin lähtevää sotilasta. Koulutuksen ohella prikaati vastaa myös kriisinhallintaoperaatioihin lähetettävien reserviläisten rekrytoinnista.
Panssariprikaati, jonka osastossa marssii Parolan huoltopataljoonan toisen panssarihuoltokomppanian varusmiehiä. Osaston johdossa on panssariprikaatin komentaja eversti Juhana Skyttä. Prikaati on mekanisoitujen ja moottoroitujen taisteluosastojen, ilmatorjunnan ja elektronisen sodankäynnin erikoisosaaja. Parolan Nummella ja Riihimäellä toimiva joukko-osasto kouluttaa maavoimien iskukykyisimpiä taisteluosastoja. Vuosittain prikaatissa palvelee noin 2600 varusmiestä kaikissa maavoimien aselajeissa ja koulutushaaroissa. Myös valtakunnallisesti toimiva Puolustusvoimien varusmiessoittokunta on osa panssariprikaatia. Maasotakoulu. Maasotakoulun osasto koostuu reserviupseerikoulun reserviupseerikurssin 267 kärkikomppanian upseerioppilaista ja upseerikokelaista. Osastoa johtaa Maasotakoulun johtaja eversti Janne Mäkitalo. Maasotakoulu on maavoimien puolustushaaran-koulu ja Suomen suurin johtajakoulu. Sen päätehtäviä ovat palkatun henkilökunnan ja asevelvollisten koulutus sekä maavoimien tutkimus-, kehittämis- ja valmiustehtävät. Reserviupseerikoulussa Haminassa koulutetaan pääosa Maasotakoulun varusmiehistä ja toteutetaan maavoimien reserviupseerikurssit 2 kertaa vuodessa. Ja seuraavaksi UTin jääkärrykmentti. UTin jääkärrykmentin paraatiosastossa tukikomppanian varusmiehiä. Osastoa johtaa rykmentin komentaja eversti Kimmo Nordberg. UTin jääkärrykmenttiin on keskitetty puolustusvoimien erikoisjoukko ja helikopteritoiminta sekä näitä tukevat toiminnot. Rykmentin palkattu henkilökunta muodostaa joukon suorituskyvyn ytimen, jota motivoituneet varusmiehet ja reserviläiset täydentävät. Sitten Rajavartiolaitos, Raja- ja Merivartiokoulu. Rajavartiolaitoksen lippukomppanian on asettanut Raja- ja Merivartiokoulun erikoisrajajääkärikomppania Imatran Immolasta. Rajavartiolaitoksen paraatijoukkoja johtaa Raja- ja Merivartiokoulun johtaja eversti Juha Kivelä. Rajavartiolaitoksen tehtäviin kuuluvat rajojen valvonta, rajatarkastukset, rikostorjunta, meripelastus ja muu merialueen turvallisuus, kansainvälinen yhteistyö ja sotilaallinen maanpuolustus. Erikoisrajajääkärikomppaniassa Immolassa koulutetaan vuosittain noin 50-70 varusmiestä Rajavartiolaitoksen sodanajan erikoisjoukkoihin. Koulutus keskittyy vaativimpiin sodanajan tiedustelu- ja taistelutehtäviin. Seuraavana maakuntakomppania. Reserviläisiä taisteluvarustuksessa maakomppanian marssiosastossa edustaa Pohjois-Kymenlaakson maakuntakomppania. Osastoa johtaa reservin kapteeni Tuomo Jaari. Maakuntakomppaniat kuuluvat osaksi paikallispuolustusta ja ne taistelevat osana paikallispataljoonaa. Yksiköt harjoittelevat säännöllisesti ja ovat koulutettuja vastaamaan erilaisiin uhkiin. Maakuntajoukkojen erityinen vahvuus on hyvä paikallistuntemus. Sitoutuneet ja osaavat reserviläiset hyödyntävät laaja-alaisesti myös siviiliosaamistaan niin normaaliolojen kuin poikkeusolojen tehtävissä. Ja sitten maanpuolustusjärjestöjen lippulinja.
Maanpuolustusjärjestö Lippulinna on koottu Kymenlaakson alueella toimivista maanpuolustusjärjestöistä. Osastoa johtaa Kymenlaakson reserviupseeripiirin puheenjohtaja, reservikapteeni Ilkka Kuusela. Lippulinnan kärjessä ovat Suomen reserviupseeriliiton, Reserviläisliiton, Maanpuolustuskiltojen liiton sekä Reserviläisurheiluliiton liput. Tämän jälkeen Kymenlaakson reserviupseeripiiri ja siihen kuuluva reserviupseerikerhoja. Seuraavaksi kaikille tuttu Sotilaskotiliitto. Sotilaskotiliiton osastossa on marssijoita pääsääntöisesti ensimmäisen sotilaskotipiirin alueelta painottuen Kaakkois-Suomen alueen sotilaskotiyhdistyksiin. Osastoa johtaa Valkealan sotilaskotiyhdistyksestä sotilaskotisisar Sanni Kastreen. Täällä Kouvolan alueella on 3 toimivaa sotilaskotiyhdistystä. Utissa, Vekaranjärvellä ja Korjalla. Ja sitten maanpuolustuskoulutus MPK. Varaatiosastossa marssii Kaakkois-Suomen piirin henkilökuntaa ja vapaaehtoisia kouluttajia. Osastoa johtaa MPK-toiminnanjohtaja Antti Lehtisalo. MPK tarjoaa reserviläisille kaikkien aselajien koulutusta. Lisäksi MPK kouluttaa arjen häiriötilanteen edellytykset toiminnalle taistelukentällä ja tuottaa päätöksentekoon tarvittava tieto vihollisesta, maastosta, olosuhteista ja omien joukkojen toimintamahdollisuuksista. Kauempana omista joukoista ja vihollisen hallussa olevilla alueilla tiedusteluun käytetään nopeasti liikkuvia ja ketteriä joukkoja. Näitä suorituskykyjä edustavat osastossa maastomoottoripyörät ja maastosmoottorit. Taistelijoilla aseistuksena rynnäkkökiväärit. Tiedustelun lisäksi moottoripyöriä käytetään esimerkiksi taistelulähettitehtävissä. Maastoskoottereita käytetään tiedustelun lisäksi myös muihin tehtäviin. Hyvän maastoliikkuvuutensa takia se soveltuu erinomaisesti materiaalin kuljettamiseen ja haavoittuneiden evakuointiin. Sitten raskaat RG-32 partioajoneuvot, jotka ovat kevyesti panssaroituja nelivetoisia maastoajoneuvoja, ja ne voidaan varustaa useilla eri aseilla. Aseistuksena 40 mm granaattikonekivääri. Lähempänä omia joukkoja, esimerkiksi välittömästi ennen omaa hyökkäystä, käytetään tiedustelun suojaisampaa ja tulivoimaisempaa kalustoa, kuten CV9030 rynnäkköpanssarivaunuja, jotka ovat Karjalan prikaatin kalustoa ja päättävät tiedustelun osuuden. Seuraavaksi mekanisoidut osat. Osastoon on koottu mekanisoidun jalkaväen tulivoimaisia yksiköitä, joilla on hyvä liikkuvuus ja suoja. Jalkaväkeä tukevat epäsuoran tulen johtamisen, liikkeen edistämisen ja huollon osat. Osaston kärjessä maastomoottoripyörät. CV9030 vaunuja käytetään vastustajan rynnäkköpanssarivaunujen tuhoamiseen ja panssarijääkäreiden taistelun tukemiseen suoraan ammuntatulella. Pääaseistuksena on 30 mm vakautettu konetykki sekä 7,62 mm panssarivaunukonekivääri. Konetykillä voidaan ampua sarja sekä kertatulta ja aseella voidaan vaikuttaa pinta- sekä ilmamaaleihin. Sitten maavoimien mekanisoitujen joukkojen panssarivaunukompanioiden pääkalustoa. Leopard 2A6 taistelupanssarivaunuja, joiden tehtävänä on vihollisen taistelupanssarivaunujen tuhoaminen sekä panssarijääkäreiden taistelun tukeminen.
Pääaseena vaunussa on 120 mm panssarivaunukanuuni. Leopardin miehistöön kuuluu 4 henkilöä, vaunun johtaja, ampuja, lataaja ja ajaja. Painoa tällä vaunulla on lähes 60 000 kiloa. Ja sitten XA202 komentopaikka-ajoneuvo varustettuna johtamisen mahdollistavilla viesti- ja johtamisjärjestelmillä. Vaunu on aseistettu 12,7 mm ilmatorjuntakonekiväärillä. Jalkaväen taistelua tuetaan epäsuoralla tulella. Tässä nähtävänä granaatinheitin panssariajoneuvo eli AMOS, joka on liikkuvaan tuliasematoimintaan ja itsenäiseen tulitehtävien toteuttamiseen kykenevä äärimmäisen kehittynyt kaksiputkinen granaatinheitin järjestelmä. Se on julma vehe. Amosten jälkeen tykistön komentopaikka alustakaa konservoituspania. Kontista voidaan johtaa yksiköiden toimintaa liikkeen aikana kontin pysyessä auton lavalla. Kontti voidaan myös laskea maahan, mikä parantaa sen ilmoitettavuutta ja suojaa paikallaan ollessa. Tykistön johtamisajoneuvo. Kevyt johtamispaikkaratkaisu pitää sisällään tarvittavan johtamisjärjestelmäkaluston tilannetiedon ylläpitämiseen ja johtamiseen. Alusta ratkaisuna Toyota Hilux maastohenkilöauto. Sitten operatiiviseen tulenkäyttöön ja taistelujen tukemiseen tarkoitetut 155 mm panssarihauvitsit eli K9, jotka mahdollistavat omien joukkojen tukemisen aina 40 kilometrin etäisyydelle asti. Nopea ampumatoimintakyky ja nopeisiin tuliasemavaihtoihin tuo kattavan vaikuttamiskyvyn lisäksi suojaa nykyaikaisella taistelukentällä. K9 on 5 hengen miehistö ja se kykenee tulitehtävän toteuttamiseen noin 1,5 minuutissa, vaikka kesken marssin. K9 jälkeen tykistön ampumatarvikekontit raskaiden maastokuorma-autojen päällä. Konttiratkaisu mahdollistaa tuliyksikön ampumatarviketäydennykset ilman tarvetta tuoda ampuvia aseita pois tuliasema-alueelta. Ja MP Unimog-alustalle rakennettu M18 viestiverkon hallinta- ja valvonta-ajoneuvo. Se oli silta, mobiilisilta. Sitten mekanisoitujen joukkojen liikkeen edistämiseen tarkoitettu siltapanssarivaunu, eli Levuen silta Leopard 204 taistelupanssarivaunun alustalla. Siltapanssarivaunulla voidaan rakentaa silta jopa 26 metrin vesi- tai maastoisteen yli vain muutamassa minuutissa. Osaston huoltoa ohimarssissa edustaa maastopelkoinen liikennetraktori, joka mahdollistaa koneellisen kuorman käsittelyn taistelukentällä. Traktorin perävaunun koukkulaite tukee nykyaikaisen taistelukentän huollon tehokasta toteutusta. Tämä päättää mekanisoitujen osien osuuden. Ja sitten ilmatorjunta. Ilmatorjunta-aselaji on täyttänyt tänä vuonna 100 vuotta. Tänä päivänä Suomen ilmatorjunta on erittäin suorituskykyinen ja
perustuu monikerroksiseen ohjus- ja ammusilmatorjunnan torjuntakykyyn, verkottoituneeseen ilmapuolustuksen johtamiseen sekä osaavaan henkilöstöön. Ilmapuolustus on kokonaisuus, johon kuuluvat hävittäjätorjunta, ilmatorjunta, ilmavalvonta, elektroninen vaikuttaminen sekä ilmasuojelu. Seuraavana vuorossa 2 ilmatorjuntaohjus 05 ohjuslavettia, jotka on asennettu Unimog 5000 ajoneuvoalustalle. Järjestelmässä on 4 puuliine-ohjusta ja oma maalinosoitustutka. Järjestelmä on hyvin liikkuva ja kykenee itsenäiseen ja ympärivuorokautiseen toimintaan. Kantama-ohjuksella on 8 kilometriä vaaka ja 5 kilometriä pystysuuntaan. Soveltuu kaikenlaisten ilmamaalien tuhoamiseen, mukaan lukien lennokki. Sitten 2 mönkijää, joilla kyydissä kuljetuslaatikoissa ilmatorjuntaohjus 15 eli Stinger-ohjus. Ohjus on olalta laukaistava lämpöhakuinen ammu ja unohda -tyyppinen ilmatorjuntaohjusjärjestelmä. Eli laukaisun jälkeen se hakeutuu itsenäisesti maalin lämpöherätteeseen. Mönkijät mahdollistavat Stinger-joukoille ripeän liikkumiskyvyn maassa. Ilmatorjuntaohjus 12 järjestelmä, joka on tarkoitettu valtakunnallisesti tärkeiden kohteiden sekä maavoimien tärkeimpien operatiivisten joukkojen suojaamiseen ilmauhkaa vastaan. Ensimmäisenä näemme ohjuslavetin, joka sisältää 6 Abrams-ohjusta, jotka ovat samoja kuin Hornet-hävittäjissä. Seuraavaksi maalinosoitustutka 12, joka on 3D-maalinosoitustutka ja sen tehtävänä on muodostaa ilmatilannekuvaa ympäröivästä ilmatilasta ja osoittaa järjestelmälle ammuttavat maalit. Taistelujohtokeskuksesta toteutetaan järjestelmän tulitoiminta. Taistelujohtokeskukseen liitetään järjestelmän sensoreita ja ohjuslavetteja. Oho. Nyt on räyhä peli. Elektrooptista sensoria käytetään järjestelmän osana maalien havaitsemiseen ja torjunnan onnistumisen varmistamiseen. Seuraavaksi muiden aselajijoukkojen kalustoa. Valtakunnan puolustaminen vaatii kaikkien aselajien saumatonta yhteistoimintaa sekä liikkuvuutta ja tulivoimaa. Ensimmäisenä kotimainen XA360 panssariajoneuvo, joka on tarkoitettu jääkärijoukkojen kuljettamiseen sekä tukemaan joukkojen taistelua suora-ammuntatulella. Ajoneuvo on erittäin maastokelpoinen ja tarjoaa hyvän suojan tulivaikutusta vastaan. Ajoneuvossa on kauko-ohjattu asetorni, johon voidaan asentaa 12,7 mm raskaskonekivääri tai 40 mm granaattikonekivääri.
kotimaista XA300 panssariajoneuvoa, jotka tarjoavat joukoille hyvän operatiivisen ja taktisen liikkuvuuden. Ajoneuvossa on paikat ajajan ja johtajan lisäksi 10 taistelijalle. Ajoneuvossa on kehälavetti, johon voidaan kiinnittää erilaisia aseita, esimerkiksi konekivääri tai granaattikonekivääri. Massaa tällä ajoneuvolla on 22 000 kiloa ja pituuttakin yli 8 metriä. Liikkuva viestiasema, viestipanssariajoneuvo M18 varustettuna johtamisjärjestelmillä ja hydraulisella 24 metrin mastolla. Viestijoukot rakentavat viestiverkot muun muassa johtamisen ja tulenkäytön yhteyksiä varten sekä perustavat, ylläpitävät ja suojaavat komentopaikat. Seuraavaksi tykistötutka, joka paikantaa vihollisen epäsuoran tulen yksiköitä ammusten lentoradan perusteella, mikä perusteella järjestelmä kykenee toteuttamaan vastatykistötehtäviä johtamalla omien epäsuoran tulen yksiköiden tulta paikannettuihin maaleihin. Seuraavaksi 155 K98 kanuuna raskaan maastokuorma-auton vetämänä. Sitten kauaskantoiseen tulenkäyttöön tarkoitettu raskas raketin heitin, joka tukee maavoimien taistelua. Sillä kyetään vaikuttamaan monipuolisesti erittäin pitkälle etäisyydelle. Ohjautuvilla ampumatarvikkeilla on saavutettu maavoimille laaja-alaista ja kauaskantoista vaikuttamiskykyä. Sitten panssaroitu SISU GTP-ajoneuvo, jota käytetään henkilöstön kuljetustehtäviin. Ajoneuvossa on suojattu kehälavetti, keulavinssi, vetokoukku sekä 360 asteen kamerajärjestelmä ja paikat kuljettajan lisäksi 9 henkilölle. Aseistuksena ajoneuvossa on granaattikonekiväärit. Ja sitten jääkärijoukkojen kuljetukseen XA185 panssariajoneuvot. Nämä pasit tarjoavat hyvää operatiivista liikkuvuutta ja sirpalesuojan vastustajan tulelta. Ne voidaan varustaa erilaisilla asejärjestelmillä, kuten tässä ilmatorjuntakonekivääreillä. Osaston viimeisenä maastosairas auto, joka toimii ensihoidon yksikkönä ja kenttälääkinnässä ja lääkinnällisessä pelastustoiminnassa. Hyvä yleisö, sitten muiden viranomaisten kalustoa. Puolustustamme tukee yhteistyö muiden viranomaisten kanssa ja puolustusvoimien yhtenä tehtävänä on myös muiden viranomaisten tukeminen. Tiivis yhteistoiminta niin normaalioloissa kuin häiriötilanteisiin varautumisessa on jatkuvaa ja luo pohjan kansalaisten kokonaisturvallisuuden varmistamiselle. Ensimmäisenä poliisilta mukana panssaroitu poliisiauto, joka on rekisteröity kuorma-autoksi. Ajoneuvossa on poliisin hälytysajoneuvojen normaali tekninen varustus ja ajoneuvolla parannetaan poliisin suorituskykyä sekä ensivastetta sellaisilla vaativilla tehtävillä, joilla tarvitaan luotisuojattua kalustoa. Seuraavaksi raskaan liikenteen valvontaan tarkoitettu MP Sprint. Pieni. Rajavartiolaitoksen ajoneuvokalusto saapuu Kaakkois-Suomen rajavartiostosta Vaalimaan rajavartioasemalle. Vuorossa raskas partioajoneuvo, joka on nelivetoinen, erittäin maastokelpoinen ja tilava partioauto.
Rajavartiolaitoksen traktorimönkkiä, joka on maastokelpoinen kuusivetoinen ajoneuvo ja parhaimmillaan todella vaikeakulkuisessa maastossa. Tullilta paraatissa on mukana CPRNE uhkien torjuntaan tarkoitettu ajoneuvo ja maastomönkkiä. Maastomönkijöitä Tulli käyttää maastovalvonnassa. Kalustoauto on pelastustoimen kaluston tai perävaunien kuljetukseen tarkoitettu pelastusauto. Asemapaikka Kouvolan vakinainen paloasema. Raivausauto on